Tervetuloa Urpon läskiherkkuihin ja tänään tehdään lihapullia ja perunamuusia. Aika perinteistä. Tässä on meillä aika paljon sipulia. Me laitetaan tänne valmiiksi kuumennetulle pannulle. Siellä on voita, mutta näitä sipuleita ei ole tarkoitus tässä ruuskistaa. Ne saa pannulla vaan kaikista rauhassa käristöistä, ei hirveän kuumat. Kuulot ei ole, mutta ne vähän, siellä on jotain kasvaa entistä, ja ottaa siitä silti tuota väriä noista mausteista, mitä se on jäänyt. Mutta nyt tehdään sitten tämä meidän lihapullon taikina, ja se tehdään sillä lailla, että laitetaan sinne desilitra korppujauhoja. Sitten me esittää suolaa, tämä tarvii. Yksiä puolitoista teelusikallista sitä, ja laitetaan kermaa sinne desilitra noin, ja sitten meillä on täällä crème fraîchea tähän sen tuolla purkin pohjalla, mutta nyt näitä sipuleita pitää välillä heilutella, ettei ne nyt siellä pitää kuitenkaan palaamaan. Noin. Siellä ne kuulottuu. Ja tätä nyt on semmonen, tää oli semmonen reilu ruokalusikallinen oli tätä. Noin. Ja tässä vaiheessa sinne rikotaan vielä yksi kananmuna sillä lailla. Ja sitten tää sotketaan tämä korppujauho ja tämä jankki sillä lailla, että noin korppujauhot saa jää tähän nyt vähäksi aikaa tulkkoomaan, siksi aikaa kun noin sipulit tosta kuulottuu, niin aha, tästä tuli tämmöstä liemeen. Noin, mutta antaapa sen nyt jää siihen kaikessa rauhassa ja keskitytään näihin sipuleihin. Näin sipulit sen takia tämän pannun kautta käytetään, että ne pehmenee. Nimittäin jos sitten niitä laitetaan tuohon taikinan raakana nämä sipulit, niin ei ne siinä paistaessa sitten oikein kypsy. Ja sitten ne jää semmoisena kovina yllätyksinä siellä lihapullassa. Tuntuu, niin sen takia näitä vähän pehmitellään tässä ja palataanpa siinä vaiheessa asiaan, kun nämä on pehmeitä ja aavistus on jäähtynyt ja me ruvetaan sitten tehdä tuo taikina loppu. No niin, nyt tämä on muuttunut näin jankiksi tämä meidän systeemi, ja osa tarkkaavista katsojista ilmiselvästi luuli, että nyt Urpo on unohtanut maustamisen kokonaan, että sehän ei laittanut siihen mitään mausteita. Eipä Urpo unohtanut. Täältä menee sinne teelusikallinen mustapippuria. Noin. Ja Urpon suosikkimaustetta sinne laitetaan myös, eli savupaprikaa. Sitä laitetaan vajaa-teelusikka ja toinen vajaa-teelusikka. Ja kyllähän sinne pitää saada vähän jotain yrttiäkin, niin tyrkätään sinne vielä tuosta niin basilikaa, niin kuin sitäkin niin teelusikalle. Nyt se on maustettu ja ei muuta kuin sinne niin sipulit sekaan. Näissähän ei ollut mausteena mitään muuta kuin voita ja sitten mitä tuosta pannusta irtosi. Noin. Hyvä. Ja sitten vielä tämä jauhelihas oli sikanauttaa, 400 grammaa oli. Ja sitten tämä pitäisi saada sotkettua taikinaksi.
semmoiseksi hyväksi, että se on niin kuin todellakin sekasi. Mutta mitä enempi tätä vaivaa ja sekoittaa, niin mitä kovempia niistä lihapullista tulee, mutta kyllähän lihapullissa pitää jotain rakennetta ollakin, että niitä saa kunnolla pureskella, niin tehdään tämä vaivaaminen kunnolla, että noi meidän vähäiset mausteet sekoittuu tuonne lihaan ja tästä tulee semmoista suurin piirtein tasalaatusta. Tämähän voisi tehdä itse asiassa koneellakin, mutta Urpolla on kaikenlaisia koneita tuolla keittiössä, mutta Urpo luottaa tähän käsin tehtyyn taikinaan. Ja nyt kun tämä taikina on sitten saatu tehtyä, niin tasoitellaan se tänne pohjalle. Ja tämä jätetään tämä taikina nyt vielä tekeytymään. Tämä on, koostumus on itse asiassa aika hyvä tässä, että ei tarvitse laittaa lisää kermaa eikä mitään. Niin jätetään tämä taikina huilaamaan ja nyt sitten keskitytään siihen, että tehdään perunoista tehdään perunamuusi. Ja sehän tapahtuu sillä lailla, että ne meidän 10 perunaa kuoritaan ensin ja palataan siinä vaiheessa, kun ne on kuorittu ja pilkottu. Ja siellä on perunat kattilassa ja laitetaan siihen vielä kansi. Ja sitten kun ne kiehuu, tai on kiehunut pehmeäksi, niin sitten tehdään perunamuusi. Ja sitten kun on perunamuusi valmis, niin ruvetaan sitten tekemään niitä lihapullia. Sitten kokeillaan tämmöisellä tikulla, että perunat on kypsiä. Eli ne on. Menee kohta muhjuksi. Levy pois päältä ja kaadetaan nää tänne lävikköön. Jos ne nyt mahtuu sinne kaikki. Kyllä nyt saattaa sinne. Saattaa mennä. Noin. Ja saatiin sinne. Sitten otetaan reilu kimpale ensin voita. Laitetaan se tuonne kattilaan. Näin. Se siellä rupeaa sulaamaan se heti tuossa. Ja se auttaa siinä, että tuo ei sitten tartu noin perunat palat tuonne pohjaan. Nimittäin meillä on tämmöinen Ikeasta ostettu perunapuristin, ja se toimii sillä lailla, että tänne laitetaan perunoita täyteen tämän lusikalla varovasti noin. Ja sitten otetaan ja tehdään tämmönen ja puristetaan nämä perunat tuonne. Oho, noin. Ja sen jälkeen sinne laitetaan lisää näitä perunoita. Näin. Ja tätä jatketaan sitten niin kauan, että kaikki perunat on tuolla kattilassa. Ei mennä millään lähteä. Kattilassa. Ja välillä sitä saa sitten sekoittaa, jos haluaa. Ja minä laitan sinne voita sitten myös tässä välissä. Näette sitten, kun se on siellä, niin paljonko tuosta 1,5 kilon paketista sinne voita on mennyt. Eli nyt kuin taikaiskusta on valmista nämä perunasurkos. Zap. Noin, sinne meni vähän voita ja nyt on perunat siellä kaikki laitettu ja sinne on laitettu voita sen verran, että tästä on 1,5 kilosta on jäljellä tuommoinen 150 grammaa suurin piirtein. Ja perunamuusihan syntyy sillä lailla, että tämä voi vatkataan tänne sekaan. Sillä lailla, että se sulaa sinne. Noin. Ja tästähän tulee tästä perunamuusista semmoista erittäin silkkistä, koska
koska siinä on tuo, niin sihdillä on noin vedetty noin tällä puristimella kaikki noin, ja sitten sinne laitetaan se kerma, mikä ei jäi laittamatta noihin lihapulliin, eli sinne meni vesinyt kermaa, ja laitetaan sinne myös vähän niin punaista maitoa. Sitä ei laitettu ihan hirveästi vielä näin alkuvaiheessa, koska sitä voi lisätä, mutta se on hankalasti pois ottaa, jos sitä menee liikaa. Tämä perunamuusista voi tehdä joko semmoista jäykkää tai sitten ei-jäykkää. Tästä tulee nyt semmoista siltä ja väliltä. Noin. Nyt sinne meni aika paljon sitä maitoa, lorahti. Ja mä luulen, että se alkaa riittää. Noin. Ja tää sekoitellaan sitten siinä. Ja suolaahan siellä vielä ei ole, niin tuossa on nyt 3 litraa tuota, ainakin tuota perunamuusia, niin laitetaan sinne ensin 1 teelusikka ja sitten 2 teelusikka. Ja matkataan ne suolat tänne perunamuusin joukkoon sillä lailla, että se tasoittuu sinne, niin päästään sitten maistamaan, että tarviiko se lisää sitä vai eikö. Tuo kohta oli ainakin tarpeeksi suolainen. Joo. Noin. Lisää ehkä aavistusmaittoa vielä kuitenkin sinne. Noin. Ja sitten saadaan semmonen todella mukava ja pehmeä muusi. Tämän muusin jälkeen sitten ruvetaan paistelemaan noita lihapullia. Laitetaan tää muusi tuohon kanne alle. No nytpä on aika hyvännäköistä muusia. Maistetaanpa suola. Jaha, suolaa oli sen verran, että onkohan tää sokeria? On. Sokeria laitetaan sinne vielä tuon verran, että se sokeri parantaa nimittäin muusin makua, kun sitä laittaa tuohon määrään teelusikallisen ja ihan aavistus vielä suolaa, niin avot. Muusi alkaa olla valmista. Siinä oli reilusti voita ja vähän kermaa ja sopiva määrä muusia ja ripaus vaan sitä sokeria, niin nyt maistetaan sitten, että onpa hyvä, annetaanpa kuvaajalle. Maista. Onko hyvä? Näin. Ja nyt käydään hakemassa meidän apukokki hoidosta ja sitten ruvetaan tekemään lihapullia. Sitten tehdään lihapullia. Kastellaan kuumassa vedessä toi ja lusikalla näin vaan. Oho, no. Tehdään tämmösiä, mitenköhän mä tekisin tästä taikinasta. Itse asiassa tekee käsin, niin on paljon helpompaa. Noin, niin ei tartu. Sitten otetaan toinen. Tehdään tämmöisiä pieniä lihapullia ensin. Tehdään ne kaikki valmiiksi tähän levylle. Ja sitten kun ne on valmiit, niin sen jälkeen ruvetaan sitten paistohommia. Nämä saa tulla tämmöisiä minkä näköisiä nyt tahansa. Tuosta ensimmäisestä tuli aika iso, mutta ei se haittaa. Ja sitten kun tämä rupeaa tämä taikina tarttumaan sormiin, niin käytetään kuuman veden alla, niin eipä tartu enää. Toivottavasti ei tartu tuohonkaan sitten. Eli palataan asiaan, kun nämä on valmiita. Ja sitten tässä on meillä eri epämääräisiä lihapullia. Ja
Täällä meillä on sian rasvaa jäi yöstä vaimon tekemästä ruuasta. Tähän sian kylki viipaleita oli uunissa, niin niitä sitten minä varastin sen rasvan, mikä valui siihen uunipellille. Minä varastin sen tähän hommaan. Se on ihan omiaan tähän. Meillä on levy nyt tänne vitosella ja pistetään sinne sitä sian rasvaa nyt sen verran, että sitä riittää. Noin. Ja meillä on levy ilmeisesti sopivan kuuma. Sitten lopussa niin me laitetaan vielä voita tuohon. Ja nyt me sitten ruvetaan laittelemaan näitä lihapullia tänne pannulle. Tämä valurautapannu niin pitäisi kestää ihan hyvin. Ja siellä on meidän apukokki, kävi ilveilemässä tuossa. Noin. Oho. Siinä oli varmaan vähän vettä, niin se rupesi räikkymään. Sopiikohan nämä kaikki tuonne? Katsotaan. Sen verran paljon näitä, että siinä ja siinä. Kyllä me yritetään nämä saa sinne mahtumaan kaikki. Noin, kyllä me sinne mahtuu. Näin meillä on nyt sitten paistumassa nuo lihapullat pannulla. Normaalisti mä teen nämä uunissa, mutta uunissa kun tekee, niin sieltä kyllä valuu aika paljon nesteitä pois, niin tuosta lihapullataikinasta, niin katsotaan, että mitä tää sanoo tämmöisestä kypsennyksestä, että missä se kypsennetäänkin pannulla. Noin, ja mä pistin neloselle ton pannun, että se ei ihan tulikuumana sitten käy koko aikaa. Ja niitten annetaan tuossa kaikessa rauhassa nyt kypsyä, että niihin tulisi sellainen Maillard tai Maillard-reaktio. Sehän tarkoittaa sitä, että se niinku ruskistuu. Ja en osaa sanoa, että paistetaanko näitä nyt 5 vai 10 minuuttia vai 15. Mutta ilmeisesti näitä vähän pyörittelemään tässä joutuu, näin mitä pihvejä on. Tässä aika paljon sipulia tuli laitettua, että sitä olisi saanut olla itse asiassa vähemmän. Puolikaskin tai pienempi sipuli olisi riittänyt, mutta siitä nyt tuli semmonen. Katsotaanpa tämä. Ei vielä lähelläkään ole, että siellä olisi paistopintaa antaa. Pistetään vähän hönkää lisää siihen vitoselle tuo levy. Levyjä. Mehän voidaan tarkistaa levyn, että paljonko siellä on asteita. Siellä näyttäisi 44 astetta. Aika vähän siis. Tuolla on 130. Sehän se ottaa tämän 40. Eihän se voi pitää paikkansa. Siinä on 137 millin päässä. Mutta kyllä se yli 100 asteinen on tuo pannu. Ainakin joistakin kohtaa. Eli nyt Urpo näitä paistelee tässä ja katsotaanpas nyt, että miltä tää. Ei siinä vieläkään ei ole paistopintaa hirveästi siinä. Jos vaan täällä keskellä, missä pannu on kuumempi, niin sinne on tullut jo. Oho, vähän hajoaa näiden pulla. Täällä keskellä on kuumempaa, niin näihin on tullut jo ihan mukavat pinnat. Vähän meinaa palaakin jopa. Niin me käännelläänpä näitä toisin päin. Noin, tuo hajosi kyllä ihan kokonaan tuo pulla. Se oli niin löysä. Noin. Ja tuokin meinaa hajota. Ja kyllä näistä näinkin saa tuota niin paistettua, mutta oho, ei tää mitään helppoa on. Näin tällä reunalla itse asiassa ne ei tahdo paistua ollenkaan. Mä vähän on pettynyt tähän lämmönjakokykyyn nyt tässä. Täällä toisella reunalla ne on paistunut paljon
kovemmin. Mutta kerran kun Surpon keittiössä tämmösiä sattuu, tämmösiä tapahtumia. Noin, pistetään levy kolmoselle jo, että noin. Ja kohta näitä voi ruveta maistelemaankin. Antaa paistua vaan. Kyllä tää oli uunissa ollut helpompaa. Tää Urpon tuota niin ei ollut ihan ilmeisesti tää kuitenkin oli vähän liian löysää tuo taikina, koska nämä hajoaa niin helposti. Otetaan tuosta pieni maistelu. Mutta hyviä nämä on. Ei tää tarvita edes haitata voita sinne kanssa. Sitä ei tarvii paljon kyllä. Kyllä tässä paistuu, jos paistuu. Nää hajoaa nää Urpon pullat kyllä ihan täydellisesti. Tuossa saattaisi olla jo valmiita. Ehkä näistä pari pullaa saa. Mutta otetaan lautanen ja ruvetaan pelastamaan niitä tuolta. Ruvetaan pelastamaan tuolta Annulta niitä kypsimpiä tapauksia. Urpon keittiössä näytetään nämä epäonnistumisetkin. Tää on kypsä. Tää on se hajonnut. Otetaanpa se. Ei oo kyllä kypsä vielä tämä. Tää on. Tästä tulee nyt tänne. Tästä tulee pannulla on tehty lihan mureta. Olisi saanut olla huomattavasti jäykempää se meidän taikina. Tai ehkä näistä muutama voi syödä. Ja meidän, oho, ilmapallo. Se on ukin siellä huoneessa siinä hyllyssä. Jääpä katsomassa. Noin, katsotaan näitä. Tuosta otetaan toi ja tutkitaan tämän kypsyysaste tässä. Joo, tää alkaa olla sopivan kypsää jo. Niin. Ja hyvä on kyllä. Yritetään näitä täältä tänne pöstämälle. Sipulikin irtoaa jo noista tuonne. Tätä voi nyt kutsua grande katastrofi Urpon keittiössä. Liian löysästä taikinasta kärsii koko keittiö, mutta tää on sitä rehellistä kokkaamista, missä näytetään kaikki niin kuin epäonnistumisia myöten. Mutta nää voi tehdä uunissa tai pannulla tai missä tahansa. Nyt tehdään semmonen maisto-operaatio, että otetaan täältä vähän muusia ja tuosta vähän lihapullaa. Maistetaan yhdessä. Todella hyvä tuli. Kyllä kelpaa syödä, vaikka ovatkin vähän rumia ja murekkeisia. Mutta tämmönen oli Urpon läskiherkku lihapulla. Tällä kertaa hyvän makuisia, mutta tehkää siitä taikinasta, hyvät ystävät, tiiviimpi. Niin saatte parempia pullia. Me nyt tässä ruvetaan näitä pullia täältä metsästämään, jos tästä saataisiin jonkunnäköinen annoskuva vielä, mikä houkuttelisi hirveästi katsojia ja sitten olisikin yllätys, että siellä onkin tämmöinen katastrofi. Mutta tämmöinen oli
Urpon keittiö tällä kertaa. Tilaa kaikesta huolimatta kanava ja kerro kavereille, että nyt on semmoinen kanava, missä näytetään sitä oikeaa kotikokkausta, sitä mikä epäonnistuu. Eli ei muuta kuin heippa! Missä on